Mä näen. Kiitos haasteesta, rakas siskoni Maija. Me on vähän ideapula ja vähän on pimeäkin keli, niin ei kauheasti mitään kykene tekemään. Ajattelin haastaa tähän mukaan mun yhden siskon Martsan. Sitten Koskisen Maiju, sä pääset mukaan tähän leikkiin, vanha juoppo. Ja Jutta, sut on otettu mukaan. Eikä sitä mitään muuta ruveta ottamaan vaan. Jep.